Huomenta. Nouskaa tänään ja haastakaa ittenne niin kuin mä teen. Tänään mä pyöräilen mun pisimmän matkan ikinä mun elämässä. Katsotaan paljon tulee. Eka 10 kilsaa takana. Erinomaiset fiilikset, erinomaiset. 15 kilsaa, check. Ja ensimmäisen tauon paikka. Juodaan vähän vettä, otetaan rennosti. Vähän alkaa kyllä tuntua niinku perseestä toi satula. Ja ottaa vähän jaloista kyllä, alkaa ottaa vähän, mutta ei mitään, kohta mennään jälleen. 20 kilometriä, check! No niin, 35 kilometriä mittarissa. Pieni juomabreikki taas. Muuten ihan hyvä, ihan sairaan kuuma ja alkaa sattua perseeseen toi satula. Siis toi on ihan mielettömän kova. No niin, nyt on 50 kilsaa mittarissa. Pidetään pieni juomatauko ja syödään vähän suklaata, saadaan vähän lisäenergiaa ja sitten ei enää pitkä matka. – 55 kilometriä mittarissa. Muuten ei mitään, mut niinku perse sattuu ihan vitusti. Siis oikeesti tää satula on niin epämukava. Sattuu perseeseen niin paljon. Kotiin on saavuttu. Mittarissa 61 kilometriä. Siinä virallinen lukema. Paistanta. Laitan sitten kuvan, että näkyy kunnolla. Ai. Se oli oikeesti aika kiva kokemus. Aika kiva reissu. Suosittelen, haastakaa itteenne ja ei mitään, hyvää päivänjatkoa.